Joona Pehtivuori, liiga jatkuu kotiottelulla Jyppiä vastaan. Ei ole helppo vastus tänäänkään vastaan tulossa. Jyppi vähän vaikeasti aloittanut kautensa, mutta millaista iltaa odotat? No ihan varmaan tulee kovaa päälle niin kuin aina kotona. En tiedä tuleeko ne kotipeleissä vielä enemmän, siellä ainakin Jyväskylässä aina tulee hemmetin kovaa. Ja uskon, että tulee samalla lailla tänään. Et pitää olla kyllä, pitää päästä ensin sieltä paineen alta nopeasti, sitä kautta saada nopeita hyökkäyksiä kiekkoa paljon maalille. Minkälaisia asioita siinä Jypin pelissä on, mihin on teidän mahdollista iskeä? Niillä on aika tiivis nippu on, mutta niinku, se on aika isokokoisia puolustajia. Meillä on kuitenkin vikkeliä hyökkääjiä, niin haastaa niitä vaan ja pitää saada kiekkoa enemmän maalille. Minkälainen Jypin hyökkäys on puolustajan näkökulmasta? No sielläkin on koko. Varmaan saa vääntää ihan hyvin. Mutta ei mitään, hyvä haaste meille ja meillä on täällä kotiyleisön tuki, niin ihan varmaan tullaan pelaamaan hyvä peli. Kaksi peliä takana. Kotivoitto Kärpistä, jatkoaikatappio Ässille. Miten on kausi sun mielestä lähtenyt liikkeelle? No siis ihan mukavasti. Emil on ollut todella hyvä maalissa. Ollaan puolustettu hyvin, että maalinteko pitää saada niinku enemmän tehokkuutta. Ja sitten ylivoimalla pitää saada myös tulossa aika. Sä oot pelannut Teemu Suhosen kanssa samassa pakkiparissa. Liiga tulokas Suhonen. Miten on yhteistyö lähtenyt toimimaan? Tosi hyvin. Et kuitenkin sillä aika kokenut pelaaja, niin kuin pelannut paljon, vaikka ei ole liigassa vielä paljon pelannutkaan. Mutta ei mitään ongelmaa. Helppo pelata hänen kanssaan. Hyvä. Kiitoksia paljon. Kiitos.